Tervehdys kaikille katsojilleni. Kyseessä on pieni tietote. Nyt on tulossa vähän tehostusta talveen. Joulukuun ensimmäisenä päivänä alkaa mun kanavalla uusi sarja. Joka päivä avautuu kanavallani yksi joulukalenterin luukku. Elikkä tulet näkemään 24 alkuperäistä itse tehtyä Minecraft-tehtävää. Ja joulukalenterin perusidea tai avainsana on villapeli. Mä oon panostanut siihen tosi paljon ja toivottavasti sarja löytää katsojia sekä Suomessa että Eestissä. Kyseessä on siis jonkinlainen Minecraft Suomen silta. Sarjan tekijähän eli minä, eli Teräs MC, on Eestistä kotoisin, mutta kuten ehkä huomaatte, että viron kielen murteista puheen ollen, että homma on suht hyvin hallinnassa. Joukos. Niin. Tämän joulukalenterin hyvä puoli on se, että sen voi katsoa jokaisena jouluna aina uudelleen ja myös muuhun aikaan, esimerkiksi kesäkuussa, miksi ei? Sehän on hyvin tehty pelisarja ja sydämellä tehty pelisarja. Ja ei muuta kuin tervetuloa Minecraft-joulukalenterin pariin. Siihen asti näkemiin.